Eli me ollaan nyt Kallion kaupungin osassa Vaasan aukiolla, jota kanta-asukkaat kutsuu myös nimellä Piritori. Turpa alle, vakallu menee kepan alle. Myöhä töissä ja palvella töissä. Rintaposkut täynnä kivikova hassista. Rosseen tärähäni riiava kassista. Herän taas länni jo vaimoni bändi. Ne veiksen poissa kun se laihtui vähän liikaa. Ei alkanut ryynit ja lasillinen piilaava. Koulu jätti kesken ja teki musta lesken. Poukoa annoin ja mettään kannoin. Siellä se kikisi ko aasi ilman korvia. Saatana loppu kun pääset turvakodista. Näytä sulle taulun joka tein sinun korvista. Lasit tullut katse, laitoshoito oli happosessio tulos. Nyt se muu kun faija panostaa perustuslakiin fataalimpaa. Vakki on vittu lämpänut niin toi nimeen kuoli kuka. Taas kerran, teostuko terkkuun tiedät miltä puolelta vanhus mutiloitu ja